Joo, tässä taas. No, pieni tulitauko oli kai Kaasassa ja nyt se homma jatkuu sitten taas. Eli karua menoa sinänsä, että neuvottelut on päättynyt ja sota jatkuu. Ja kärsimys ja muuta on. Ja tässä oli mielenkiintoista, kun on selvinnyt, että mitä oikein tekeillä tässä vaiheessa. Osa panttivankeista on vapautettu sinänsä. Ja hieman tietoa on ruvennut kai tulemaan. Tässä, jos haluaa olla hemmetin kyyninen ja ikävä, minkä takia se ei vapauttanut kaikkia, koska voi olla, että ne olisi kertonut jotain ikävempiä tarinoita. Jo nyt on aika karuja tarinoita liikkeellä. Eli mitä näille naisille ja lapsille on ehkä tapahtunut siellä? No, sellaisia asioita, joita YouTubessa ei voi kuvailla sinänsä kovinkaan tarkasti. Ja, mutta joitain leikkeleitä ja muita on löydetty kuin ruumiita ja muita on löydetty, että mitä niille on tapahtunut. No, jokainen, joka on lukenut joitain psykologisia trillereitä tai kauhukirjallisuuden yhdistelmiä, niin voi tehdä joitain arvioita. Ja sitten, kun tällainen paljastuu sinänsä, niin mitä Israelin sotilaat rupeaa pohtimaan tässä vaiheessa? Niin kuin oikeasti, itsepuolustusmielessä, mikä raivostuttaa ihmisiä enemmän, kun saa tietää, että no, jossain tapauksessa naispuolisille sukulaisille on tehty jotain sanoin kuvaamatonta. Ja luuletko, että siinä vaiheessa enää sitä ajatellaan, että hei, otetaanko vankeja tai muita? Voi olla, että mennään äärimmäisyyteen. Ja no, tietyllä tavalla ymmärtää tämän sinänsä, mutta eihän sitä vihanpitoa lopeta sinänsä, mutta miten siinä menee, jos toiset kasvatetaan vihaa ja sitten ne tekee tekoja, jotka on oikeasti sellaisia vihan ansaitsevia tekoja. Eli tämä tulee olemaan aika karua menoa sinänsä. Ja Israel ei ole päättänyt lopettaa, että tässähän ne Hamasin johto, jota on Katarissa ja Libanonissa, no, ne luultavasti surmataan tässä vaiheessa. Israel tekee sanoo tämän selvästi, että ne kuolee. Ja tietysti kun ne on miljonäärejä, jotka asuu siellä turvallisissa aika hienoissa aloissa, netissä näkyy hienoja asuntoja ja olosuhteita, missä ne on sinänsä. Voin tässä tietysti jonkin, että ne paikalliset Libanon ja Katar vähän protestoi sinänsä, mutta sureeks ne oikeasti ne johtajat, kun ne kuolee sitten? Ne Hamasin johto. Arabimaailmassa kukaan ei halua palestiinalaisia maillensa. Egyptin, Libya, Libanon, Saudi-Arabia ja muita. Ne tietää, mitä niistä ihmisistä on tullut. Niin kun puhutaan mielivirukseista, niin Gada Saad, niin kuin professori sanoo. Ne ei halua niitä, koska ne tietää, että niistä tulee ongelmia. Ja johdon surmaaminen sinänsä, ei kovin moni arabimaailman johtaja tai lähidän johtaja oikeasti sure niitä sinänsä. Ne on enemmänkin käytännöllisyyksiä sinänsä. Eli tämä sota, no, Israel on päättänyt, että se on surmattava ja Hamasin johto ja Hamas tuhottava sinänsä. Ja jos näitä hirveyksiä ja muita on niin kuin tapahtu ja tapahtuu edelleenkin sinänsä, siellä on edelleen jotkut sanoo, että toista sataa panttivankia sinänsä. Tiedän, mitä niille tapahtuu. No, joillekin varmaan aika karmeita asioita. Niin, no, sitten tämä taistellaan loppuun asti tältä erää, kunnes se sitten päättyy jossain vaiheessa. Missä vaiheessa se päättyy? Sen kun tietää, sen kun tietää. Ja, niin kuin sanoin, tämä on vain yksi taistelu tässä kokonaisjutussa sinänsä, kunnes se jollain tavalla päättyy. Mutta, niin kuin sanoin, kuka tietää, miten se tulee päättymään? Hyvin ikävästi kyllä matkan varrella. Ehkä jonkinlainen tulevaisuus olisi mahdollinen, mutta no, ja siellä on maskikai, kun antoi tiettyjä ohjeita, miten voisi ehkä korjata tätä lykkyä yritykselle. Jos maailman älykkäämmätkään ei keksi, miten tässä tehdään, niin mitä me kaikki muut kuolevaiset voidaan tehdä. Mutta tämä sotku, no, neuvottelu loppu. Nyt sitten tapellaan taas. Tässä kaikki. Jatkuu.